Tervetuloa tänne mun autoon. Tällainen tää meidän treenikämppä nyt sitten on. Täällä on vähän porukkaa vielä, mutta kyllä tää tästä. Uskokaa mua. Uskokaa siitä. Täällä on Kinnarin kitaravahvari. Siinä on noita numeroita, mitä se soittaa aina. Täällä on mikäs tää olikaan? Siis tämähän on tää viritysmittari. Atte Kuvaja on tässä. Ja sitten on mun rummut on siinä. Se on Juha Ahlgren. Ja on paita. Ja on maha. Kaikki löytyy mun mielestä. Löytyy. Vaikka vähän on tilaa niin kuitenkin. No niin, me tultiin tänne meidän reenikselle nyt. Eikö sä vieläkään oppinut, että tää pizzeria ei oo meidän treenissä? No niin, tässä sitten ollaan Riperiluola edustalla käydessä tsekkailemassa millainen on Ripuliluola. Jaha, tervetuloa. Jaha, se on vanha kutteavaaja täällä. Voit ottaa takin siihen naulakkoon, mitä me otan vielä. Kiitos, kiitos. Noniin. Tervetuloa. Täällä pojilla on vissiin hevin taukohetki. Herkuttava. Jaha. Kuten näkyy, on erittäin herkullisen näköistä ja hyvän makuista. Joo, kiitos kun sä laitoit siihen naulakkoon Joo, ei mitään. sen takin. Kyllä mä laitan aina. Ei laittaa siihen. Tupahan on sisustettu rentoon poikamiestyyliin. Täällä on ihan pelit ja vehkeet. Peitä pensselit ja meillä on myös Atte Kuvaja. Mä näen kyllä vaan kutteavaajan täällä. Uskokaa tai älkää. Pitäisikö me mennä katsomaan noita mun rumpuja nyt ensin? Mennään katso kuten rumpuja. Kuka mulle nyt laittaa viestiä kun viimeistä päivää täällä? Ja sitten katon tässä. Mä soitan ilman virveliä. Maailman huonoin setti. Oliko sulla Antti antaa taas speksejä tohon sen? No, mä voisin tulla siitä kertomaan tässä nyt samalla. No virvele ei ainakaan näe, se on aika tänne originaali valinta. Joo, mä ajattelin hakea tämmöstä uutta näkökulmaa. Että niinku... Mä voin näyttää teille. Mun mielestä koko virvellä soittaa on ihan yliarvostettua. Sä voit niinku samat hommat tehdä ilmankin virveliä. Justi, Ja joo. sit, mikä mä oon lisännyt tähän mun settiin on sillä, että mä en soita tätä ollenkaan. Mä niinku annan sen vaan. Joo, okei. Että sitten jos mä haluan soittaa, kun joskus niinku... Joskus siltä tuntuu, että pitäis tää soittaa, niin... Mulla on nää kanssa. Mä annan nää ite. Totapa vielä. Mä oon virittänyt nää ite. Mä viritin ne vähän silleen raskaamman. Joo. Niinku... Että kuitenkin, kun tässä on vähän ylipainoa tullut, niin... No, sitten mulla on täällä on tää mun soittohattu. Tällä mä soitan aina. Ja sitten mulla on tämmönen tietokone. Että sitten kun pitää keikalle mennä ja pitää sitä soittaakin, niin sit mä vaan niinku painan nappia, niin sitten tulee ne kaikki levyraidat. Koneella tehty rummut tietenkin. Ja sitten mä voisin näyttää seuraavaksi. Mä olin tuolla Etelä-Afrikassa kerran. Me oltiin Havajankuten kanssa. Siellä tuli tämmönen lumileopardi, niin voin kertoa, että ei tarvinnut kuten kuin 5 minuuttia kuumottaa sitä tiikeriä, niin se oli tässä kunnossa. Mun täytyy nyt kysyä tänne tarkentaa kysymys, että oliko se lumileopardi vai oliko se tiikeri? Oli tiikerileopardi. Niin just. Ja se niinku, se oli lumessa. Okei.
Voidaan tuolla kuoli ihan käskystä niin sanotusti. Ja se nylki itteensä. Rupes kuumottamaan niluja. Jep. No, sitten mulla on nää, niinku tässä on näyttää mun oikea rumpusetti sitten. Joo. Tässä on vähän erihenkistä soundia. Joo. Mitä niinku ei normaalisti välttämättä kuulu. Niin, kyllä. Sitten mulla on tää Juha Algren täällä. Se on kuuluu settiin kans. Ja siinä se pääpiirteettä oikeastaan oli. Vatunkill. Joo, tosiaan. Tässä on tää kuten bassovahvari. Siinä on Tuossa on Behringerin- sitten Jani Kinnari on myös tuolla, se on mun omaisuus. Se on tässä. Siinä on meidän kitaristi. tänne Behringerin Ultrabass BX 4500H nuppi ja Hartgen vitun Giant motherfucker. Ja näytätkö se vielä sinne alas, että Täällä on näitä Aten Plektroja. tällähän saa ajaa vaan 100. Joo, ei 100 kovempaa ei saa mennä. Ja Joo. siis tää nyt on käytännössä speksiälytteen välillä, tästä lähtee niin saatanamoinen mökä, että kukaan ei oikeesti jaksa kuunnella sitä. Sen takia me yleensä ruvettu pitää noita pois päällä koko ajan. Se on paljon niin. Älä ottakaa näitä soita enää ollenkaan. Tässä on tosiaan sitten tää Aten basso. Tässä on Aten Tässä Plektro. vieressä. Tää Rolandi. Ihan hyvä basso. Tää on ihan uusi. Joo. Joo. Mutta siis ei välttämättä niinku se hieno ja kalleen, mutta ihan hyvä Ja kuulosta. täällä on se Aten Plektro, mitä saa näistä soittaa. Niin. Kyllä tällä pärjää. Ja tässä on sitten tosiaan tää Kinnari Joni. On tässä meidän kitaristi. Kinnarin pää on tämmönen vähän leveämpi, mutta me tykätään kuitenkin Kinnarista tosi paljon. Ja vaikka se on vähän tänne leveämpi kaveri, se on vähän tänne lyhyt ja pönäkkä, mutta kyllä se on tosi hyvä kaveri. Ja tässä tosiaan kulkee täällä välillä vaatteena. Tää Kinnari on niin tätä vahvari. Tänne hengli, ihan tänne tätä Älä putkivahvistin. juokse karkuun nyt. Tämmönen tätä Kinnari on niin putkivahvistin tässä. Tämmönen hengli. Ihan heavy soundi siitä lähtee. Ja... Tässä on näitä sääntönappeja, mitä saa sitten sääntää. Ja Joo. tässä on sen kitarahiina, missä saa sitten kiristettyä. Tässä taas näette hyvää ja halpaa jo olemassa. Niin. Kyllä. Että hyvä kitaristi, mutta paska vahvari. Jos vetää hatun pois, niin soundi aukeno aivan eri lailla. Että. Joo, kyllä se on vähän niin sellaiset kuristukset siinä. On Täällä on- aivan tarpeen. Täällä on tää Nyt Juha päästään Algren. Täällä on Juha Algrenin tää koko sielu ja olemus. Mä en tiedä. Missä se on tuossa? Ja sitten löytyy myös. Haluaisitko kertoa tästä jotain? Joo, tosiaan haluaisin itse asiassa kertoa tästä jotakin. Tää on nimittäin Action Man videopeli tälle PlayStation-pelikonsolille. Ja tämähän on tosiaan siis ihan niinku nänäkin päivänä niin maailman parhaita pelejä. Ihan niinku yleiseen mielipiteelle. Tässä on todella originelli idea. Täällä on todella hyvät grafiikat. Ja kerta kaikkiaan niinku... Loistava pelattavuus. Ja Niin. se juoni. Kerta kaikkiaan mahtava peli. Suosittelen kaikille videopelien ystäville. Tervetuloa vaan tosiaan tänne. Taas. Niin se tuotti äänittää nää kitarat täällä meidän seuraavalle albumille. Siis Pystytkö vähän kertoa tosta sun kitarasta? siis sehän on siis kiistaton fakta, että Että kitara soittaa ensimmäisellä demolla oli aivan surkea Terve vaan. kitarasoundi. Oliko se kitaran soittaja? Mä soitin ne kitarat. Tuutko sä äänittää ne kitarat tänne? Mä en tiedä kitarat jo. Niin, eli ensimmäisellä demollahan kitarasoundit oli aivan perseestä. Mä luulen, että se johtuu siitä, että te ootte niinku soittanut ne sähkökitaralla. Itse asiassa me ei soitettu niitä. Me laitettiin Guitar Prosta ne No suoraan. ihmekään. Mut siis yleinen olettamus on se, että sähkökitaraa saa kaikista parhaimmat soundit hevyn musiikkiin. Mutta se ei oo yhtään totta. Meillä on täällä tämmönen Mikäs se merkki on? Perfect. Perfect. No, ehkä se kertoo jo. Se kertoo jo. Se kertoo vasta Siis tämä- kitarasta. Yleensähän tämän tyyppisessä musiikissa se kielten, mitä enemmän kieliä on, niin se hevimpi. Mutta siis meillä on tässä 5 kieltä. Sä virititkin sen jo. Joo, mä viritin tämän. Älä nyt viitti oikeesti. Mä viritin sen jo. Mutta siis kaikista tärkeintä on, että ylinkieli on niinku about-tierallaan jokseenkin Kiinni. virees. Joo, se on ainakin Ja ihan se, hyvä. että se on viritetty mahdollisimman matalalle. Mikäs toi, onko toi se ylennetty F, missä se vireessä me soitetaan?
Niin. Sitten voidaan katsoa, kun me ollaan kuitenkin matikkametallin ihmenneroja, niin silloin sitten helppo. Niin mekin me ollaan Niitä me ollaan. Niitä me ollaan. Siinä ei tarvita kuin sitä yhtä kieltä, näitä muita kieliä voi sitten käyttää niinku. Aika tiukka. Tämähän on se meidän biisi, se tikkamasala vai mikä se olikaan? Ja sitten taas... Voisitko sä äänittää ne kitarat, kun mä en jaksannut oikein? Meillä on sitten kitaramikkinä on tämmönen niinku... Superluksi tässä lukee, mutta Snare taitaa olla tuo merkki, kuten näkyy. Ja silloin tosiaan... Siinä me piuhaa ollenkaan. Tää on langaton Tää on mikki. semmonen Bluetooth-mikki. Ja sitten yleisenä nyrkkisääntönä on se, että mitä kauempana kitarasta mikki on, niin sen enempi siihen tulee kaikua. Ja kaikuhan on hyvä asia, näin kun äänitellään. Sitten tämä nyt menee täältä tänne meidän huippumikseriin. Ja Otas vähän siitä mikseristä kuvaa sieltä. tämän näköinen herkkuloota täällä on. Multimix 16. Meillä on täällä 2 näyttöäkin. Siinä on pelit ja pensselit. Niin. Voitte kotona kertoa sitten, että mitä näette. Mutta siis tässä on tämä Eivin tulevan debyytti-demon. Vai mikä? Toisen debyyttidemo. Toisen debyyttidemon kitarasoundien salaisuus. Greatest hits. Voisitko antaa pienen näytteen niinku jostain meidän biisistä? Vaikka tosta... Mikä se olisi hyvä? Onko sulla Atte mitään mielessä? Voiko se lähteä pois täältä? Niin, no se on muuten kans yksi. Mikä tuli mieleen, että... Mähän omistan tämän paikan, niin... Sähän omistat Olkaa hyvä ja poistu. Siis soittaa voit, mutta sitten kyllä lähettää. Voit, joko sä soitat tai sitten sä saat hiljaa tai sitten teet kumpaakin, että sä soitat. Niin, toihan on toi Heavin laulu. Mä ainakin tykkäsin, vitun tiukka mun mielestä toi soundi, et niinku... Joo, perfect, en voi muuta sanoa. Sitten täältä aukenee tänne uuteen huoneeseen. Täällä on jonkun toisen sitten reenikämppä. Tulla ovesta, mutta mahtunut äsken. Täällä on sitten tän Bar 1 reenikämppä. Se on tässä ihan meidän vieressä. Onko näyttänyt Joni jo meille? Varmaan Joni. Missä? Se on tässä. Ja täältä mennään takas. Jaha. Mikäs se on? Mikäs se oli? Mieltä hyväilevä Juha Algren. Mä voin luvata, että mä tuun aina hyvälle sun mieltä. Yeah. Jotenkin musta tuntuu, että ei aikaa nyt lähteä pois täältä. Joo. Kiitos kun meidät soittamaan tänne. Kiitos kun me saatiin käydä täällä Voitko teidän... mennä vähän nopeampaa pois? Niin, että kiitos kun me saatiin. Sinnehän se voi kyllä sitten. Joo, kiitos. Mä lähden tästä nyt korjaan. Niin. Go home, please.